Mehän olemme tämmöisellä jatkuvalla ja ikimuistosella telttaretkillä. Suunnittelemani teräsbetonisillan... Täällähän tunkkaa ihmisen virts! No tätä juu. Kaikkeen tottuu, vaan ei syömättä elämiseen sano enovainaakin, kun vankileiriltä huohottaen kotomäkeä ylös koittui. 1, 2, 3, 4 Jatkuva paapominen auta ketään. Yksilön vastuukäsityksen on laajennuttava. Ei tässä voida kaikki aina rakentaa heikkojen levelille. Jos voisimme jotenkin tämän suihkuvaivan teille korvata. Mitäs vaivaa tässä? Vaikka meilläkin tämä perhe tässä ja näin, niin se syvempi tarve ihmisissä kuitenkin on. Ei tästä se mitään siilaile. Mennään tällain. Iloista antajaa Herramme muistaa, anteliaa tavara 1000-kertaisena takaisin annetaan. Elämä kumminkin voittaa, aina kumminkin!